Yksikseskös yskiskelet. Multa loppuu elämästä moti. Kaupallinen yhteistyö Taktikin kanssa. Mikäli pukin kontti kaipaa täytettä, tässä sinne loistava kandidaatti. Haaste 2 lautapeli. Tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan haaste 2. Joo, tässä paketissa lukee, että 3-6 pelaajaa. Ja koska meitä on 2, niin me tultiin tänne luontoäidin kanssa pelaamaan tätä peliä. Me ei voida mennä ihan perinteisillä säännöillä, joten me lähdetään ihan siitä liikenteestä, laitetaan laupa väärinpäin. Sitten täällä on rahaa. Normaalisti käytettäisiin rahaa, mutta eihän me sitä tarvita. Meillä on kuitenkin sen verran tonniseteli. Tonniseteli. Miks sulla tonniseteli? Pelataan tätä yksinkertaistetulla säännöillä. Vuorotellen tehdään haasteita. Ja jos epäonnistuu haasteessa, niin saa rajun vesisuihkun päällensä. Mutta sen lisäksi tähän peliin kuuluu myös se, että saa tuota betsata, että onnistuuko toinen siinä. Eli jos Olli vuori tehdään haaste, mä betsaan, että Olli epäonnistuu. Jos Olli epäonnistuu, mä selviän kastelulta. Betsaa väärin, niin sit myös betsaa jakastuu. Ootko sä valmis? Mä oon valmis. Pystyykö pelaaja seisomaan vaaka-asennossa minuutin ajan? Tuommoisessa asennossa. Tuommoinen lentokoneasento. Mitä sä veikkaat, onnistunko mä vai enkö mä onnistu? Veikkaa, että et onnistu. Minuutti. Lähtee. Nyt. Tässä onko tää oikea asento? On. Mitä sä veikkaat, onnistunko mä vai enkä mä? No mä sanoin, että et onnistu. No totta kai mä onnistun. No ethän nää onnistu. Hirveet myräätkä tuli yhtäkkiä. Ai, mitä nää teet? Yritätkö nää sabotoja, häh? Perhana! Mä oon vaan ketä sos, näettekö tos? En mä tiedä, voiko tätä laskea en. Pystyykö pelaaja vierittämään tiimalasia ensin yhtä ja sitten toista käsivartta pitkin niin, ettei tiimalasi puto? Saatko sä täältä vierittää tiimalasin tänne? Okei, okay. 3 yritys. Mä veikkaan, että ei onnistu. Ensimmäinen. Fuck. Ei tätä voi tehdä, kun mulla on tämmönen takki, jossa on tämmösiä, oi, tämmösiä ryppyjä. Oi! Ihan hyvä yritys, mutta ei onnistunut tällä kertaa. Vähän lautapeliä tässä vaan. Pystyykö pelaaja luettelemaan 4 eri maan kansallislaulu? Mitä? 4 eri maan kansallislaulu? Et pysty. En pysty. Noniin. Kamua aika. En tiedä, tuon verran. Noniin. Mitä luetella? Eikä saa mikään. Tää on mukava tälleen marraskuussa täällä pihalla märkänä. Hyvän vapinan tähän päälle. Pystyykö pelaaja pomputtelemaan haastepalloa 3 polvellaan ja ottamaan sen kiinni käteensä? 2x4. 1, 2. Epäonnistu. 1, 2. Perkele! Ei oo mitenkään. Mulla oli epäselvät säännöt tässä hommassa. No niin, se on sinun vuoro. Pystyykö pelaaja pitämään tiimalasia sormensa päällä 15 sekunnin ajan? 3 yritystä. Onko nää tosissaan? Mä voin sanoa sulle jo vastauksen. Pystyy. Totta kai pystyy. Tää on helppo homma. Mä päästän irti peukalolla tosta... kohta. Hei, sä kusit. Mä oon päästänyt vielä irti siitä. Mä pitää vasta irti tästä. No vittu, mä aloitin ajaa jo. Häh? Mitä häh? Ei kun annan lähtölaskelmaa. Anna lähtö. Ei tää mikään vitu F1. Mistä minä en tiedä, milloin sä käännät sen, kun mä en näe mitään. No miten niin? Et aukaise ne silmät. Ota silmät kätteen ja kato. Noniin, 3-2-1. Mitä nää teet? No se tipahti. Ei, sillä on 3 yritystä! 3 yritystä. Noniin, 3-2-1. Perhana. Mitä nää teet? Yksi yritys vielä oli, muista se. Mutta miksi nää kuset tuon homman tuolla lailla? 3-2-1, let's go. 1, 2. Pää kylmänä. Perhana! Saajante! Mä oon sun syyt. Tätä ei kannata varmaan vesisatteessa pelata. Niin, jos haluaa pelata, niin se on sitten, täytyy muistaa, että pitää pelata kunnolla, koska se on viimeinen kerta, kun sitä tulee pelaamaan. Pystyykö pelaaja pomputtamaan haastepalloa 5x kämmen selällään ja ottamaan sen kiinni samalla kädellä? 2x4. Ensimmäinen epäonnistuminen. Mä en muuten sanonut, kyllä Olli, sä epäonnistut tässä. 1, 2, 3. Tää tarkoittaa, että jos Olli onnistu nyt 2 peräkkäin, niin siinä on märkä poika vieressä kohta. 1, 2, 3. Mä en nähnyt tuota palloa enää jotakin. No niin! Hei!
Yritätkö ne halkua sitä vettä, jolla sun käsiliikkeellä? Mä oon pelannut Fruit Ninjaa. Joo, tää toimii ihan samalla lailla. Pystyykö pelaaja sanomaan yksiks keksöks yskiskeleet nopeasti 5 kertaa peräkkäin? 3 yritystä. Mulle, mä sanon kyllä, niin sä tuut voittamaan. Kyllä, 5 kertaa peräkkäin. Noniin, yksikseskös yskiskeleet, yksikseskös yskiskeleet, yksikseskös yskiskeleet, yksikseskös yskiskeleet, yksikseskös yskiskeleet. Se oli onnistunut suoritus. Pystyykö pelaaja istumaan lattialle ja nousemaan takaisin seisaalleen pitäen samalla haastepalloa kämmenselkässä päällä? Pallo ei saa pudota 3 yritystä. Okay. Kyllä mä luotan suhun tässä. Anna mennä. Hyi. Kyllä sä teit! Come on! Pystyykö pelaaja seisomaan varpaillaan haikara-asennossa 15 sekunnin ajan? 3 yritystä. Ei pysty. Tekkää mikä haikara-asento. Tiiä. No niin, 3, 2, 1, let's go. No fail, niin, ensimmäinen. Ei tuu mikään haikara asento. No niin, kusii vielä. 2, 1, let's go. Ei! Täällä mun hihassa on kuollitravet. Pystyykö pelaa hyppäämään 90 senttiä eteenpäin ja sitten taaksepäin menettämättä tasapainoa? Pelaajan tulee tehdä tämä kohdista. Etteen taakse. Mä veikkaan, että Olli onnistuu tässä. Ei, tää on niin märkä tää maa. Oikeesti tässä tulee kuin hypotermia tässä hommassa. Pystyykö pelaaja seisomaan yhden jalan varpaillaan 15 sekunnin ajan? Tasapainotellaan tyhjää pelilaatikkoa päänsä päälle. Mä väitän, että et onnistu. Ai joo, ihan hyvä veikkaus näitä. N, yhteen, nyt. Kaverilla on kantapää maassa. Ei ole. No ei ole. Ei ole. Siis. Ei ole. Kun on kaikki paino tässä varpaassa. No haista paskaa. Pystyykö pelaaja 30 sekunnissa kääntymään kokonaisen kierroksen pitäen samalla toisesta tiimalasia pystyssä hartiansa päällä? Mä en ymmärtänyt mitään. Joo. Ja se pitäisi tässä jotenkin pysyä niinkö. Mä veikkaan, että ei onnistu ihan. No niin. Hetkinen. Hetkinen. Veliä. Hei, nyt on kyllä jotkut nyt on häksikoodi käytössä. Eikö kelempaa? Ei kelempaa. Mitä? Hei! Mä olin 2 yritystä! Ai, siellä oli 2 yritystä. No ei, sillä on enää mitään väliä. Muutenkin Olli huijas, niin mennään nyt seuraavaan. En mä mitään huijannut. Jos no, sitä ei lue säännöissä, niin silloin sen voi tehdä. Tuossa on kuva ja siinä on sama, että hartiansa päällä, ei leuan ja hartian välissä. Ai, en mä nähnyt, kun mulla oli vettä silmissä. Pystyykö pelaaja luettelemaan 6 maan nimeä, jossa uusi maa aina alkaa edellisen maan viimeisellä kirjaimella? 1, nyt. Suomi, Italia, Australia, Argentiina. 23, 24, 26, 28. Pystyykö pelaaja luettelemaan 3 7-kirjaimista hedelmää? Olli, ei onnistu. Tää on mulla aika. Ei oo kauan. Lähti nyt. En mä pysty aattelemaan. Mansikka. Tomaatti. Onko se mitä tää on? Pystyykö pelaaja luettamaan 4 sanaa, jotka rimmaavat sanan pakko kanssa? No niin, anna mennä. Ja 15 sekuntia aikaa. Lakko, sammakko. Sä et voi taas pettää meitä. Rakko, sakko. Oh my god, oli klutz! Nyt oli klutz! Hei, tuli hyvä suorittaminen. Meinasin jäätyä. Tai no, onhan sä tässä jäässä jo valmiiksi, mutta tässä pelissä ei voi jäätyä, koska me ollaan jo jäässä. Heitä vitonen. Pystyykö pelaaja selin makuulla pitämään jalkojaan 10 senttimetrin korkeudella 30 sekunnin ajan? Tää on näästeitä, mitä mä oon hetken tehen. Odittaa. 27, 28, 29 ja 30. Kumpikaan ei kastu. Onpa helpotus tämä homma kyllä. Väännä siitä Jonnalla. No niin, mennä. Mä tunnen, kun se hei, paisuu. Onko se rengas siellä siellä? Saako antaa tulla? Anna tulla. Teknisiä vaikeuksia. Sanoitko se valmis? Elä tänne päin. No niin, valmis. Sä kiinni se paineke siihen. Missä se on? Pittu! Tää on niinku Amazing Racein tehtävä. Ei mun käsi. Koita nyt kestää. Tää elä tuu vielä, nyt. Joo, mä käsin. Pystyykö pelaaja ryömimään pöydän alla ja takaisin pitäen samalla noppaa leukansa alla? 3 kertaa niin, ettei noppa putoa. Saajento klutsaa tämä. No niin. Se tippu. Eikä tippu. Se tippu tänne paijan sisälle.
Mullakin meni, mä kuulin mitään. Häh? Mulla on koronatermit. Häh? Viimeinen tehtävä on tässä ollut. Pystyykö pelaaja nimeämään omasta puhelimestaan kaksi yhteystietoa, jotka alkavat tietyllä kirjaimella? Valitaan Ö. Et pysty. Ja mulla nyt on helvetti Ö:llä. Tää on hyvä! Tää on hyvä! Tää on hyvä! Tää on hyvä!